Hyvää keväistä iltaa täältä IRTV-studiolta ja tervetuloa mukaan tähän Itäraportti-ohjelmaan. Viime viikkoina on edelleen käyty tuosta viime syksynä olleesta Suomen missiosta keskustelua muun muassa lehdessä ja tästä puhumme tänään Hannu Haukan kanssa täällä studiossa. Meillä on myös menossa mielenkiintoisia missioita vähän eri puolilla maailmaa. Osa on käynnissä ja osaa suunnitellaan. Myös tähän asiaan vähän kurkistamme tässä ohjelmassa, mutta nyt aloitamme Hannun kanssa. Tervetuloa. Joo, kiitos. Hannu, otit mukaan tänne studioon Ristinvoitto-lehden ja mainitsin tuossa alussa, että Suomen missio eli mahdollisuus muutokseen on edelleen herättänyt keskustelua ja sehän on varmasti hyvä asia, koska ihmisiä kiinnostaa edelleen. Kyllä joo. Mutta täytyy sanoa, että todella kiinnostaa, että Turussa, Lahdessa ja Kuopiossa nyt ainakin näin muutamia kaupunkia mainiten ovat kovasti puuhaamassa ja suunnittelemassa kaupunkimissiota näihin kaupunkeihin. Että kyllä se, mitä tapahtui Helsingissä, on selkeästi herättänyt positiivista huomiota ja myöskin halua siihen, että myöskin sama toistetaan ja sama voidaan nähdä myöskin muissa suurissa kaupungeissa Suomessa. Kyllä, ja tämä mahdollisuus muutokseen oli viime syksynä ja se oli suuri juttu myös tälle talolle ja paljon oli työtäkin. Ja nyt sitten ihmisiä kyselyttää ja keskusteluttaa edelleen muutamat asiat ja voitaisiin mennä vähän siihen Ristinvoiton juttuun, niin päästään jyvälle itsekin. Minä ensinnäkin haluan kertoa, että siis kyseessä on ainoastaan helluntaiherätyksen Ristinvoitto-lehti, joka on ollut tällaisella asialla. Että en ole huomannut, että muissa lehdissä olisi ollut ollenkaan tämän sävyisiä juttuja, joka on myöskin mielenkiintoinen havainto. Eräs lukija nimettömänä kirjoittaa siinä, että missioorganisaatio ei ole suhteuttanut esimerkiksi nettitilauksia arvioihin todellisista kävijämääristä. Hän puhuu tässä YouTuben katsojamääristä ja niin edelleen. Ja hän sitten myöskin kertoo siitä, että oli joku seurakunta, ja hän puhuu nimenomaan tilaisuudesta, jossa 70 ihmistä tuli uskoon, ei erässä seurakunnassa, niin kuin hän tässä mainitsi, eli tämä lukija, joka kirjoittaa, ei ole informoitunut asioista, vaan nämä 70 uskoon tullut olivat kadulla. Siis seurakunta järjesti tällaisen oheistapahtuman, ja tällaisiin me olemme kehoittaneet kaikkia seurakuntia mission aikana. Käyttäkää missioaikaa hyväksi. Järjestäkää oheistilaisuuksia ja tapahtumia niin paljon kuin suinkin voitte. Se on otollisinta mahdollista aikaa sellaiselle. Ja tästä oli kysymys. Ja kun tämä seurakunta järjesti tämmöisen oheissa tapauksen ja tilanteen, niin silloin siellä tuli ei 70, niin kuin täällä mainittu, vaan 80 ihmistä tuli uskoon. Ja se oli nimenomaan mission aikana ja se oli sen kehoituksen mukaan, jonka me olimme antaneet, jolloin tämä arvostelu ei nyt ikävä kyllä ole kohdallaan tässä. Ja se on mun mielestä niin kuin kielteinen asia tälle lehdelle, että näin sitten halutaan tällaisia asioita tuoda julki painetussa muodossa. Toinen asia oli se, että myöskin tämä kirjoittaja, kyseinen nimetön kirjoittaja, asettaa kyseenalaiseksi YouTube ja netti, YouTube-katselumäärät ja sitten myöskin nettisivuilla kävijöiden määrät. Me käytämme niitä laskentatapoja, jotka ovat yleismaailmallisesti käytössä ja hyväksyttyjä. Ne ovat ne ainoat oikeat tänä päivänä. Me käytämme juuri niitä. Ja kun me puhumme siitä, että yli 100 000 ihmistä kävi katsomassa YouTubessa näitä mahdollisuusmuutoksien tarinoita, storeja, se tarkoittaa juuri sitä. Kukaan kriitikko ei voi perustella ja perustellusti sanoa, että meidän mielestä siellä joku on käynyt katsomassa 2 kertaa tai 3 kertaa. Se voi olla, mutta se koskee kaikkea muutakin YouTubessa olevaa BBC-uutisia, Ylen uutisia. Se koskee myöskin Iltalehden ja Iltasanomien ja Hesarin nettisivuja samalla tavalla, kun he julkaisivat nämä kävijämäärät, eli uniikki kävijämäärät, joista me myös puhuimme vartavasti, niin he käyttävät juuri samaa laskentatapaa kuin me. He kertovat juuri nämä samat numerot. Uniikki kävijä on se, joka käy siellä yhden kerran ja siellä käy henkilö, hän rekisteröityy tai hän kirjataan yhdeksi kävijäksi. Tämä on se yleinen kautta Suomen ja kautta maailman käytössä oleva laskentatapa. Me emme suurenna lukuja, me vaan käytämme sitä tapaa, mikä on olemassa. Sitä paitsi, jos me otamme ne luvut huomioon, jotka meille annettiin Hesarista ja Iltalehdestä, niin he puhuvat miljoonasta. Niin kuin siis katsojasta tai kävijästä tai,
tai kontaktipinnasta ynnä muusta. Mm. Ne luvut ovat 10 kertaa suurempia kuin ne luvut, jotka me olemme antaneet. Eli joissakin tapauksissa 50 kertaa suurempia. Me olemme tahallisesti halunneet pitää nämä omat lukumme niin kuin hallinnassa. Ja me uskomme, että se sanoma menee riittävän hyvin perille, että missio on ollut laaja. Se on koskettanut laajalti pääkaupunkiseudulla ihmisiä, alussa asuvia ihmisiä, kuin myöskin muualla Suomessa. Mm. Eli jos jotain rusettia vedetään, niin joka tapauksessa nimensä mukaisesti mahdollisuus muutokseen oli myös iso mahdollisuus ensimmäistä kertaa Suomessa. Kyllä. Ja muissa kaupungeissa nyt sitten jatketaan sillä tavalla, kun tässä pystytään ja miten asiat siellä sitten missäkin menevät. Kyllä. No, jos mentäisiin nyt sitten vähän muihin maihin. Olethan matkustellut tässä aika ahkeraan ja osa näistä matkoista on liittynyt nyt jo meneillään oleviin missioihin. Ja yksi paikka, missä et ehtinyt vielä käydä, on Nasaretin missio, mutta mitä mielialoja sinulla on tuosta missiosta? No, se mitä mä olen kuullut Hani Henneniltä, joka johtaa sitä arabiankielistä osiota siellä Nasaretissa, ja kuin myös sitten Pirjo Karttuselta, joka ja Vladimir Karttuselta, jotka johtavat sitä venäjänkielistä osiota Nasaretissa, niin kyllä siellä on paljon kiitoksen aihetta. On paljon kontakteja syntynyt, ihmiset ovat tilanneet kirjaa molemmilla puolilla ja DVD-levyjä, ja ovat päässeet kosketuksiin tämän missiosanoman kanssa sellaisessa kaupungissa, joka on muutoin tiukoin valvottu ainakin siellä juutalaisten puolella, että mikään muu sanoma kuin ortodoksijuutalaisuus ei pääsisi sen kaupungin asukkaiden niin kuin keskuuteen medioiden kautta. Tämä on muuten merkillinen asia. Jeesuksen kotikaupunki, jossa Jeesus on kasvanut, niin siellä ei tulisi puhua Jeesuksesta. Mutta seurakunnat, jotka siellä toimivat, ovat eri mieltä. Ja me olemme tietysti myöskin IRTV:llä sitä mieltä, että sanoma Jeesuksesta kuuluu, jos minnekään, niin Jeesuksen kotikaupunkiin, missä koko maailman siis niin kuin syntien sovittaja ja pelastaja, ihmiskunnan lunastaja kasvoi, niin sinnehän se kuuluu varmasti ensisijaisesti ja sieltä sitten myöskin kaikkialle muualle maailmaan. Olemme siitä iloisia, että tämä missio nyt etenee ja että me puhumme jo useissa tuhansista kontakteista, jotka ovat syntyneet tämän mission kautta sen kaupungin asukkaisiin. Saimme kuitenkin, Hannu, videomateriaalia, niin käydään vähän katsomassa välähdyksiä tuon Nasaretin mission ajalta, joka siis on edelleen menossa. Nasaretin kaupunki sijaitsee Galileassa, Pohjois-Israelissa. 2000 vuotta sitten se oli vain pieni juutalaiskylä, mutta jo muutaman vuosisadan kuluttua siitä oli tullut yksi tärkeimmistä kristinuskon symboleista Jerusalemin ja Betlehemin lisäksi. Ben Gurion perusti vuonna 1956 Nasaretin ylärinteelle toisen kaupungin, Nasaret Illetin. Sen nykyisestä yli 40 000 asukkaasta 70% on entisestä Neuvostoliitosta muuttaneita juutalaisia. Arabiseurakunnat yhdessä messiaanisten seurakuntien kanssa käynnistivät siellä IRTVn avulla kaupunkimission, jonka tarkoituksena on viedä sanomaa pelastuksesta Jeesuksessa. Huhtikuisena aamuna vuonna 2012 kaupungin asukkaiden silmien eteen ilmestyivät ulkomainokset, joissa eri henkilöt kertoivat löytäneensä ratkaisun elämänsä ongelmiin Jumalan avulla. He olivat vapautuneet alkoholista, huumeista, perheet olivat yhdentyneet, äidit olivat hyljänneet aborttiajatukset ja ihmiset olivat vapautuneet peloista. Mainostauluissa on puhelinnumero, johon soittamalla ihmiset voivat tilata koemuutoksen voimakirjan omalla kielellään. Kirjassa on uskovien ainutkertaisia todistuksia. Radio- ja internetmainokset saivat puhelinkeskuksen täyttymään yhteydenotoista niin, että 5 tarkoituksen varattua puhelinlinjaa ei ole aina riittänyt. Venäjänkielisen kampanjan ensimmäisen viikon aikana internetissä on ollut yli 2000 kävijää. Puhelinkeskukseen on tullut noin 200 soittoa ja 150 kirjatilausta. Tieto on käytännössä levinnyt koko Israeliin.
Arabikampanjassa 1700 ihmistä on tähän mennessä käynyt nettisivustolla. Kirjatilauksia on noin 140 ja niitä on tullut jopa Saudi-Arabiasta, Egyptistä ja Euroopasta saakka. Jumalan sanoma on alkanut toimia ja se on herättänyt eri tahojen huomiota. Ortodoksijuutalaiset ärsyyntyivät mainoksissa esiintyvästä jumalasanasta. He täyttivät Nazaret Illitin kaupunginjohdon puhelinlinjat vaatien mainosten poistamista. Kaupunginjohtaja käski mainostoimistoa välittömästi poistamaan mainokset toimiluvan menettämisen uhalla. Tämän painostuksen alla mainokset jouduttiinkin poistamaan kaupungin keskustasta. Nämä tapahtumat herättivät myös maallisen median ja kampanja on saanut sen takia näkyvyyttä ympäri Israelia. Vaikka Nazaret Illitin alueen venäjänkieliset ulkomainokset vähentyivät 7 tauluun, missio on edennyt erinomaisesti. Sekä arabeja että juutalaisia on tullut jo uskoon ja he ovat ottaneet ensiaskeleitaan seurakuntiin. Ja tämä on vasta kampanjan alkua, kampanjan joka kestää toukokuun loppuun saakka. Kampanja on yhdistänyt arabia- ja juutalaisseurakunnat, jotka yhdessä rukoilevat hengellistä herätystä molempiin kaupunkeihin ja Jumalan ilmestymistä sekä arabien että juutalaisten elämään. He rukoilevat, että Jumala aukaisisi ihmisten silmät näkemään kansallisen vihollisuuden mielettömyyden veljeskansojen välillä. Ovathan he molemmat Abrahamin lapsia. Rukoilkaa edelleen paikallisten seurakuntien puolesta. Työntekijät siellä arvostavat tukeamme ja rukouksiamme. Tältä siellä Nazaretissa missio näytti ja näyttää edelleen. Miltä sinun mielestäsi näytti? No se näytti erittäin hyvältä ja olen siitä todella iloinen, että me voimme olla suomalaisina nimenomaan mukana siellä julistamassa evankeliumin sanomaa Jeesuksen kotikaupungissa. Muistakaamme rukouksin, ei ainoastaan tätä missiota, vaan myöskin Nazaretin asukkaita. 200 000 ihmistä suurin piirtein asuu siinä kaupungissa. Ja tämä missiohan ei pääty suinkaan siihen, että mainokset poistuvat medioista, vaan se jatkuu. Ja se missio jatkuu seurakuntien kautta jokaisen elämässä, joka on nähnyt ja tullut kosketuksiin tämän mission sanoman kanssa. Jokaisen kohdalla, joka on pyytänyt itsellensä kirjan, DVD-levyn, missio jatkuu. Ja kun he ovat tulleet uskoon, niin heidän kautta missio jatkuu myöskin sitten heidän suvussaan ja heidän lähiympäristössään. On hyvä muistaa rukouksia, että Jumalan pyhä henki tekisi voimallisia tekoja myöskin näiden ihmisten keskuudessa tämän mission ansiosta. Kiitos Hannu. Näin siis missio jatkuu sekä Israelissa että sitten on ihan alkamassa tuolla Intian Hyderabadissa, mutta siitä sitten jatkammekin seuraavissa ohjelmissa, mitä tuolla Intiassa tulee nyt tapahtumaan näinä viikkoina. Paljon kiitoksia, että olit seuranamme tässä ohjelmassa. Ja nyt vielä muistutan erästä tavasta, jolla pääset lähemmäs tätä IRTV-medialähetystyötä, eli kädessäni on Itäportti-lehti. Ja tämän tilaamalla todellakin pääset noihin missiokenttien tunnelmiin hyvin lähelle. Lehti on ilmainen ja tuossa ruudussa on yhteystiedot, joiden kautta saat tilattua tämän lehden. Mutta nyt sitten ensi viikkoon tavataan ensi maanantaina.